How's that, whore of yours? She's good. Didn't reckon I should waste my time killing you. But I felt different. So it seems. Oli kolmi sormis mai, oli reikä rauta braun. Ja tapahtuma paikkana oli Jackson Willie Town. How you getting on, son? Fine, sir. What are you doing? Reading. And, playing with the dog. You want to go fishing or something? Not particularly. I don't really like fishing. Lapsuuden trauma. You like eating, though, right? Because we got to find some food. Come on. Let's head this way to the stream. Okay, sir. Why you gotta be like that? I'm sorry. It's okay. Se on vanha tapa, että herrotellaan siis. Do you wish I was more like you? Like me? No. But let's keep going. Can Rufus come fishing? Dogs scare the fish. But if you'd like him to, I guess. So, you don't care if we don't catch fish? Yeah, I'm not very good at this. At fishing or walking? At talking with you. But fishing will be fun. Sure. Unless you want nothing but beans again. No, I'd like to fish. And it'll be pretty fun, I promise. Okay. It's fine being out with you, even though I can't say the right thing. And you, Pop. Oh. We should. Let's do more of this. Sure. Nää on tosi etäiset, kyllä. Yes. I'd like that. Mutta ei se ensiksi halunnut myöntää tuota pojakseen, ja sit on edelleenkin vähän epäselvyksiä, että onks toi oikeesti Marstonin poika. There's a lot of ugly in this world, but sure as hell is a lot of beauty. Molemmilla vanhemmilla tummat hiukset ja tollon punaiset tai ruskeet. It's tough at your age. Just bland and light. But to me, this is a real good fishing spot. Folk always say that, and hours later they've caught nothing. Ain't you just the leading authority on everything? Well, ain't it so? Well, maybe. In this case, it's true. I hear there's some real big fish in here. Big old steelheads. Hard to catch, but real good eating. Hard to catch. Get your excuses in early. That dog of yours know he's owned by a complaining know-it-all? Come on, son. I'm sorry. No, you ain't. It's all right. Come on, let's fish. Uncle Jose, he was the fisherman, wasn't he? That's right. I remember Uncle Arthur taking me, though. Arthur taught you how to fish now, did he? Huh, yeah. I suppose he did. That's nice. I got a bite! All right. Now, stay calm and start reeling him in. Not too fast. You want to set the hook in tight. He's strong. Good. Now, reel him in. Stay calm. Give him a tug. Now reel. I got him. What do you think? How you feel? I don't know. Thanks, Dad. I told you this was a good fishing spot. You did. Hey, my trip with Arthur, I remember now. I picked some flowers, and a couple of men showed up, dressed like they was from the city. No one like that's gonna show up here.
Thank the Lord. Where's Rufus? I don't know. Relax. He's a dog. Where is he, though? I don't know. I'll go find him. Rufus! Come on, boy! Rufus! Here, boy! Let me come help you look. Like him, Pa. Can you go search the other side of the track? I see. He bit him! Calm down, boy. And Jack, you calm down, too. Come here. What are we gonna do? What are we gonna do, Pa? Are you sucking? Don't swallow it! Well, spit it out! Well, suck it, Dad! He's gonna die! He's gonna die! He'll be okay. We just gotta get him somewhere warm and calm. He's gonna die. Go get the fishing rods and the fish. I'm taking the dog home. Abigail! Can I get a hand? What's going on? Dog got bitten by a snake. Let's look after him. And the boy. Grab his rug. Is it gonna be okay? Jack, the dog is gonna be just fine. We never should have gone fishing. Sometimes you just don't know how things are going to turn out. Tällä on melkoinen kanssa traumeja tällä pojalla. But the dog... The dog's going to be fine. It's okay, son. Well, you should be working. Oh, I've done my work. Not how I heard it. You should be grateful. I'll tell you what, woman. Was a damn sight more peaceful round here before you came back. You're just lucky I'm a soft touch. I should sling you out by your ear. Ah, you always was a cold-hearted lizard of a woman. And you always was someone willing to live off the efforts of others. It's walk or work, old man. I got lumbago. You'll have more than that in a minute. Oh, John, tell her about my health. Do what the lady says. I worked my fingers to the bone building this place, Abigail Roberts. Marston! Abigail Marston. Miss Marston to you. Miss Marston to you. Why you let him stay? He's actually been pretty useful. In a useless sort of way.
Who's that? No idea. Friend or foe? We'll soon find out. It's the Gettys boys. From Proghorn Ranch? Yeah. Mr. Milton! Mr. Milton! Duncan! Sir, Ma found some old furniture in the attic. Uh-huh. Pa thought maybe you folks wanted as a housewarming present, you know? They send their regards. How kind they are! Tell your Ma and Pa we're very touched. Where would you like the furniture? Over here. Then we can arrange. This is real kind of y'all. You saved the ranch. Pa said this is the least he could do. Well, that's about everything. Send your Pa my best regards. Tell him he's got friends for life in me and my family. Bye, sir. Ma'am? I can't believe this. It's so kind. Sure. But there's still some more things that we need to get. How about we take a ride into town? It's been ages since we spent any time together. It has. Let's go get the wagon. Hetkinen, Marstonilla on harmaat silmät ja Abigailla on siniset silmät ja te pojalla on ruskeat silmät. Like this since forever? Maybe not forever, but kenen poika se oikeasti on? We ain't had the time, you know? We've both been working hard. And now we got something to show for it. The ranch. This life. It's so nice, John. I hope it'll only get nicer. May I help you, my lady? Oh, John. You said there were some things we still needed. We can buy them from that catalog. Let's go have some fun. I know your idea of fun, John Marston. I ain't had a drink and, well, I left those things behind me. No, I mean, good, wholesome fun. Like, decent folk have. We decent now? I guess. Well, decent or not, I still got some errands to run. That's fine. What would you like to do? Maybe get our portrait took for starters? Portrait? There's a feller in town takes photographs. You want to stare at a portrait of yourself all day long? I hate to break it to you, but you ain't that much to look at. No. I want a picture of us. Me and you. Okay? Okay, then. Sure. Is there anything else you want? I don't know. Let's just walk around and see where it takes us. I do have to be back by dinner time. Uncle Jack and Charles will manage fine without you. Hell, looking after themselves may even be good for them. They'll starve. And that may be good for them, too. With any luck, Jack and Charles will eat up. Don't get my hopes up. So maybe you're right. We'll stay. You know I am. Okay, then. Portrait it is. I'll just put us here. Let me help you down. Why are you being so courteous? I don't know. There you go. I'm gonna head to the draper's for a minute. Won't take long, but I need to get some materials. You want to come with me or wait here? And after that, we can go get our photo taken? Yeah, after that, we can get our photo taken. All right. Let's get that picture taken. It means that much to you. It does. Today it does. You're acting kind of funny. I am kind of funny. A different kind of funny.
Am I annoying you? No. I like this version of you. It just ain't you. Well, maybe I've changed. Finally? I don't know. Probably not. Hello, madam. Sir. Hello, sir. How can I help you? We'd like to get our photo taken. Oh, a photo. Yes, yes, that I can help you with. Yes. So, what do we do? I'm sorry, what did you want? Our portrait taken. Oh, well, we do that. Yes, wonderful. Handsome couple, quite something, but you need a background. Background? Yes. We have Niagara Falls. Paris by night. We have Mount Vesuvius and its ruins. We have the open prairie. Take a look. Pick one. What do you think? Let's see the others. Just pull the lever there to release the next one. How about this one? It's dramatic, ain't it? Let's see what else they got. Ei ole hirveän romanttinen tollanen. This is pretty. Or spooky, maybe. Let's see everything. That's nice. It's like being back home. Was that all of them? This is a bar. Surely there's a photograph of you in a bar already. Look. This was your idea, John. It's up to you. You've seen all of them. Anything you like? Ah, this one. Wonderful. That will be simply perfect. You know, I wish I had the Congo River, but they require grass skirts. I couldn't afford them. It's just so exotic. You stay there. I'll make a pose. That you feel comfortable with? Well, this is dignified. Try to enjoy it. I think I'd rather be cleaning the outhouse. Be quiet. Thought you were a cowboy. Not a poser. Oh, no. I'm a poser. I learned from the best. That is true. Very good. You've done this before. Wonderful. That might be the one. Does this work, John? How's this? Bravo! Now, give me a minute. I'm going to develop this for you. Wait here. Take your time. What? Nothing. Nothing at all. Tough guy. Gunslinger. Excuse me? Nothing. I didn't say anything. I just posed. Shut up. You know, you're not very nice to me. Oh, I'm nicer than you deserve. True. Here. Came out beautifully. Sure. Yeah. Oh, look at that face on you. Be quiet. What do I owe you? $5. There you go. Thank you. I'll see you again. Oh, yes. He'll probably come in for a pose. He seemed to enjoy himself. Bye now. What shall we do now? There is one thing I hadn't done. I've never been to see one of them moving picture shows. Never? No. Well, come on. Let's go do that. You sure? Of course. It's the marvel of the age. I love marvels. Okay, good. Well, let's go. Come in. Thank you. Unohti, että vaimo on mukana. What's playing? Something called
sketching for Sweetheart, I think. Oh, hello. 2 tickets, please, to see Sketching for Sweetheart. That'll be 50 cents, please. Okay. What's it about? I have no idea. Thank you again. Come on in. A mystery awaits. It's just incredible. It's like they're really there. Hey, I'm trying to watch this. John Marston. That's women for you. Don't you dare, John Marston. What? I'm watching. Please. Shh. What are you doing with that arm? I thought you might be cold. John. Shh. Looks so real. It's not. Don't be such a sourpuss. Shh. Stop it. She's a piece of work. Really? Oh my. Oops. Is it over? I think so. Come on. Be seeing. All right. We better get home. Oh, we never get out. The farm will be fine. The farm. I love hearing that. Let's go down to the lake for a minute. The lake? Sure. Why, you finally gonna drown yourself? In a manner of speaking, I guess I am. Happily so. You're acting real strange. No, I'm not. Come on. You're a silly man, John Marston. What about Jim Milton? Oh, he's even worse. Let me help you. Perinteinen kosinta. Keskellä järveä. Like I said, mighty strange. Mighty strange. I like to row. Since when? You can hardly swim. I don't plan on capsizing. I wonder whose boat this is. It don't matter. We'll have it back. I hope they don't think we're... They won't think anything. They'll think we're borrowing it. Hope it don't got leaks or nothing. She's seaworthy, okay? Relax. Look around. All I can see is a strange man rowing. I thought he was John Marston, but now I suspect he's been replaced with an imposter. Don't look at me. Look at the sky. The water. Okay, I'm looking. Here's good. Ain't it pretty? Noin. You. Näin se pitää tehdä. Will you marry me? Get up. I am married to you. No. I mean, proper. In front of God. Oh. You serious? I got this ring. I've had it for a long time. Take it. Serious? It would make me very happy if you would... We've lived a lot of lives. Mm-hmm. Let's just live this one from now on. You and me, Jack, a family, by law. John, I didn't know what mattered to you. It didn't. But now it does.
If you think this is dumb, I'm... I'm sorry. Shut up, you silly man, and kiss me. Huh. Melkein pitäisi se ykkönen pelata varmaan tämän jälkeen läpi. Sen ei tainnut ihan alkaa kuitenkaan niin kuin on hirveän onnellisesti, mitä muistelisin, että... Se periaatteessa päättää tämän jengin juonen. Abigailinkin hevonen on tossa. Ei Abigailinkin, tuon toisen kaveri. Silmät kiinni. Bodies up. He became the greatest apple farmer in the kingdom. Men used to travel all across Europe to eat his remarkable apples. But deep inside, he missed the dragons almost as much as they... I love it. I truly love it. Abigail, dear, what's for dinner? What's for dinner? Away with you, you no-good parasite. You cook. Actually, that's not a bad idea. John, come out here. Hey, John. Abigail. Sadie. Charles. I found him. I found Micah. No. I got a lead. One of his boys wanted for murdering a woman. Been seen drinking in Strawberry. If we can get to him, he'll lead us to Micah. But I gotta go now. You coming? No, he's not coming. I will. That's your business. His business is here. Yeah. Yeah, I'll ride with you. No! Yeah. Why am I tykkään kyllä? I'm begging you. No! You risk all this? For what? For Micah? All this wouldn't exist if it weren't for Arthur, Sadie, and all the folks as fell. If I let him go, this place ain't no more real than one of Jack's dragons. I'm begging you. And I'm begging you to understand. This is it. This is... Please. Please try to... I ain't got no other choice. Keep an eye on the place for me. Of course. Please! Let's go kill this son of a bitch, then. Come on. Let's get to Strawberry before he dries out. Vanha elämä on aika vahva ja vetää puoleensa. Which one of Mike's boys is? Cleet. Which one was Cleet? The big one or the little one? The one with the rat face.
My memory is they both have rat faces. The little bastard with the rat face, then. Him? Yeah, he'll talk. You're damn right he will. We owe this to Arthur. You think Arthur cared about revenge? I'm not so sure. Especially not at the end. He cared about stopping Micah, and that's what we're doing. I hear you're taking bounties now. And I hear you're building houses. Mm-hmm. When I'm not killing old friends. Hell, nowadays I'm almost always killing old friends. Old friends and new. Ain't that right, John? Seems that way. You interested in bounty hunting, Charles? My last assistant was put out to pasture. No, that work ain't for me. I think I might get out of here. Go north. Canada. Canada. Find a woman. Start a family, if I can. I see how that life... Well, I'd like to try it. Woo-wee, John. You've given him the family bug. I thought we would have inspired him to a life of celibacy and isolation. You know, I've been thinking I might get out of here, too. Down South America, maybe? It's wild, but less mean, I guess. I'd run protection for a gold mine, or take up with a handsome revolutionary. I don't know. Something. See something else, at least. That all sounds good. Yeah, it all sounds real fine. But we got some business to take care of first. This is it. We leave our horses by the bridge, then we find it. Okay. Charles, you take the other side of the river. I'll stay on this one. If we meet in the middle, we would have covered most of the town. If he's here, we'll get him. Okay, let's go. Sure, Sadie. With pleasure. Now, where's Micah? Micah! Stop! Wait! Where's Micah? I don't know. I ain't seen him. We fell out. You know what? I'm bored of this. Let's hang the bastard. What? Good idea. Oh, wait, hold on. Bring him up to the gallows. Don't stop it! Come on! Drag him over here! Oh, my neck! No. Keep moving. Move! Stop, please. Stay away. I swear. You heard the lady. Get up there. Come here, you bastard. Move it. Come on. Move. Here. I want you stood right here. Stay. All right, string the no-good murdering bastard up.
try this again. Where's Mike? Where's Mike? I already told you I ain't seen him. You lie. It ain't my fault. He tried to kill me. Where's Micah? Talk, or I'll pull this lever. Talk. No. Stop. Wait. He's up in the mountains. No, I think he's up in Mount Hagen. He got a whole gang now. Mount Hagen. Doing bad things. I tried to stop him from murdering that little girl. We fell out. She's a licensed bounty hunter. Honest. She can do what she likes. Please, I'm one of the good guys. Hang him. No. There ain't no need for this. He's done. Thank you. Yeah. Come on. Ihmiset tuli taputtamaan. You're a good filly. It's a long ride. Let's. Finish this. Naka, we're pumped for ya. Yeah. Se niin, että lisensoitu palkkiometsästäjä voi vaan hirttää porukkaa. En tiedä. Vähän Hollywoodimaiselta tuntui toi kohtaus, mutta... We all ready? This pass will take us up into the high mountains. Lead the way! There's an old watchtower up there they might be using for a camp. Missä me ollaan nyt? Ai me ollaan täällä jossain. Täällä ei olekaan hirveesti tullut käytyä. We all ready? This pass will take us up into the high mountains. Lead the way! There's an old watchtower up there they might be using for a camp. There must be a snapper! Get in cover! Quick! Alive, Charles! John, be careful! Okei, se ampuu alarinteeseen. Jaa, pitää päästä lähemmäs. You're okay. I will be. But go on. Go on now. Move fast. They'll come down that hill and kill us all. Come on, John. I don't want to leave him. Hey, they know we're coming now. I will be fine. I'll follow you up. I just can't move fast. Okay. Come on, John. Shit. Here they come.
ilmeisesti tulossa asemiin. Niin. You all right? Just fine. You don't look too fine. Come on. You're bleeding pretty bad. Ain't nothing. Ain't nothing. I'm fine. You're dying. I'll be fine. Just sit. It's okay. I ain't dying. I ain't. I hope not. I ain't dying. Go get him. I'll be fine. I just need to rest. Okay. Charles, stay with her. Charles, you worry about yourself. Look who it is. Ain't you got a habit of just showing up? But I got something to take care of, sure. Just you left, is it? Yeah. Just me. I was kind of hoping I could kill you. Likewise. John Marston!
jäänyt hirveästi. Ikävässä paikassa on kyllä pitämässä leiriä. Oikein tuulensuojaa täällä nyt vuorella. Face. Did you miss me? Not much. Been a few years. How's that whore of yours? She's good. Didn't reckon I should waste my time killing you. But I felt different. So it seems. Well, maybe after all this is over, I'll go pay her a call. And the boy. Whatever you say. I got more, Mr. been coming, John! You should... Come on now, Micah. At least die like a man.
Hellfire. It's just like old times. Come on. You turn around and start walking. You got me. Tiput aseet sitten. Just like old times. All manner of folk paying social calls. Hello, tämä tyyppi. Mrs. Adler. It's been quite a while. Now, John. Now, what were you saying? What are you doing here, Dutch? Same as you, I suppose. Dutch and I are teaming up once more. We got money. We got dreams. Join us, John. Join us. Let her go. Now I can't do that, John. Dutch. Dutch, come on now. You shot at me, son. You started. You betrayed me. I could say the same as you. I was trying to do my best. You? You just cared for yourself. I think differently. Join us. Join us, John. Let her go! She ain't well. I don't want to kill you, John. Arthur saved my life. More than once. Arthur's been dead a long time. This is a new century. Dutch. Dutch. We all did our best for you. Ain't our fault. Things turned out the way they did. Dutch, killing me won't solve nothing. Put down your gun, Marston. Say something, Dutch. Say something. I ain't got too much to say no more. Yeah. Sanoi silleen. Samasta syystä täällä kuin Marstoni. Shot me pretty good. Rullallinen. Ja vielä kävelee. Okei, okay, lyijyluoteja. Thank you. You okay? Fine. You're crazy. Well, I hope so. Help me up. Let's go get Charles. There's money. Lots of money. In the cabin. It's black water. I'll go see. Hurry up! I got a wedding I want to go to. Siinä se kultalasti on. Sellainen länkkäri. Jack, uncle, come out here!
It's over, Abigail. It's all over. I'm going to where the sun burns in the heat stays in command. Niin, no nyt se päättyy sitten, joo. Pistäpä valoa tähän näin vähän. To where the river turns to dust and God is never rushed, come only by my side, right here. Red, I love you and the world. It seemed to make sense when Brother Santo said, oh, one more run be enough. I'm gonna be enough. Money for everything, silver toll. Joo, eli muutamia ajatuksia tästä Red Dead Redemptionista. Olihan siis siinä selkeästi niin kuin 10/10 määrä sisältöä. Ja tämmöiset valtavat järjestelmiin perustuvat pelit, niin ne on tosi vaikeita tehdä. Okei, onnellinen loppu tässä näin vielä kaiken lisäksi. Paljon ominaisuuksia, paljon metsästettävää, paljon tekemistä, kunnon länkkärijuoni, tosi paljon länkkärikliseitä. Mut niin kuin tämä pitkitetty epilogi, niin se oli aika mielenkiintoinen, kun ehkä ne oli oppinut taas niin kuin kilpailijan ongelmista, että miten niin kuin Mass Effect 3 päätettiin, koko Mass Effect-sarja, että se ei tuottanut pelaajille niin kuin tyydytystä siitä, että nyt on saatu jotain aikaiseksi. Niin tässä näin taas Rockstar selkeästi niin kuin pitkitti tätä loppua sillä, että voitiin saada asiat järjestykseen. Pelaajille tunne siitä, että asiat on kunnossa. Nähdä, kuinka Marstonit sitten pääsee oikeasti elämän alkuun sen rosvojengi elämän jälkeen. Rosvojengi, Dutchin jengihän, se perustui aika moneen erilaiseen villin lännen rosvojengiin. Daltonit oli yksi esikuva selkeästi, ja aika moni näistä rosvojengistä tosiaan lähti tämmöiselle isolle rikosaallolle, kunnes ne sitten niin kuin hajosi tai kuoli lopulta. Ja tää on ihan historiallisesti tarkkaa. Tää oli äärimmäisen historiallisesti eksakti peli. Tosi monet yksityiskohdat oli sillain niin kuin todella lähellä. Tietysti peli oli mitä sattuu, eli no ei nyt aivan mitä sattuu, mutta kuitenkin, että se oli aika lailla räiskyttelyä sitten nämä niin kuin keikat. Ja mikään keikka ei mennyt putkeen. Mikä oli oikeastaan niin kuin aika hauska kans, mutta että aika paljon tuossa oli niin kuin tuota revolveriräiskymistä. Ja siinä ne tanssii. Se on se häävalssi sitten. Pappakin soittaa kitaraa. Ja papille kahvia. Joo. Eli kaiken kaikkiaan niin kuin 10/10 peli, mut sen ehkä ymmärtää, kun tähän oli muun muassa, mitä mä luin, niin Bali-pelistä niin kuin pistetty koodia, että se oli itse asiassa Bali 2, oli itse asiassa sen kehitys käytännössä keskeytetty, että saadaan tehtyä niin kuin tämä valmiiksi. Se oli että valtava määrä erilaisia järjestelmiä, ei täydellinen, mutta esimerkiksi tuossa yhdessä vaiheessa mulla oli ongelmia webbikameran kanssa, ei siis itse pelin kanssa, tai no joo, peli kaatui aina välillä, mutta se oli webbikameran syy, että webbikamera lähetti väärän muotoista signaalia tosiaan, niin kuin, mikä on aika hassua, että se pääsee silleen menemään, mutta jaha, Pinkertonit tulee Micahin ruumiin. Kultalasti viety. Ja tästä on hirveästi faniteoria, että kenen niin kuin poika toi loppujen lopuksi oli. Ja pettikö loppujen lopuksi Micah tämän porukan, kun siinä on vaan tämän yhden lainvalvojan niin kuin sana.
sitä vastaan, että Micah olisi. Ja sitten se tyttö, jonka hän oli ampunut, niin se ei olisi mukaan kertonut, vaikka hän itse väitti, että ei ollut kertonut. Ja Micah piti myöskin niin kuin Arturia petturina. Että siis siinä tapahtui jotain tosi hassua, että sitä ei ole ihan tasan tarkkaan kerrottu, mitä esimerkiksi Blackwaterissa tapahtui. Mikä se niin kuin, vähän niin kuin ristiriitaisiakin lausuntoja siitä, että mitä siellä tapahtui. Arthur ei ollut paikalla, se ei tiennyt, mitä siellä oli, miten se oli mennyt. Ja mikä ton Dutchin ongelma loppujen lopuksi oli? Mikä työnsi sen yli äyräydensä ampumaan ihmisiä ja sitten toisaalta myös jättämään selkeästi kavereen jälkeen. Ja se oli aika jännä juttu, että niin kuin, sitä ei missään vaiheessa kunnolla selitetty. Että niin kuin, varmaan pitäisi ykkönen pelata läpi, että niin kuin, mikä se selitys sille, sen toiminnalle loppujen lopuksi oli sitten. Mutta joo, äärimmäisen hyvä länkkäri. Oli ihan kiva pelata. Kiitos vaan lahjoittajalle. Oli mielenkiintoinen pelata. Törkeen kauanhan nämä kestää tämmöiset pelit pelata ja vielä tehdä nämä videotkin. Mutta tyytyväinen olin kyllä. Seuraavaksi varmaan joku muu peli otetaan sitten työn alle, mitä seuraava vuosi pelataan kokonaisuudessaan. Että näin edespäin. Arturi oli hyvä tyyppi. Pelaajat sai itsensä päättää, että minkälainen Arturista tulee. Ja suurin osa ilmeisesti on häntä pelannut sitten sillä, että se on vaan ollut huonossa porukassa kasvanut tämmöinen kunnia. Tyyppi, jolla on kuitenkin selkeä kunniakoodisto. Että siinä mielessä oli hyvä loppu, että sai niin kuin, puhuttiin niin kuin tästä edesmenneestä päähenkilöstä. Että se tarina ei vaan päättynyt siihen, että Arturi kuolee. Tietysti siitä ei mainita ilmeisesti ykkösessä yhtään mitään, mikä on sääli, mutta niin. Kuitenkin niin kuin tällainen, tämähän on ykköselle prequel periaatteessa, että siis ykkönen niin kuin sijoittuu niin kuin, mitä, 1912, että tämä oli niin kuin vuosisadan alkuun tämä viimeinen kappale tässä näin. Muutoksia oli sattunut. Käsittämättömän hyvä peli. Oli todella hyvä. Ei tässä muuta niin kuin voisi sanoa oikeastaan. Monta asiaa niin kuin mietitty tosi pitkälle ja paljon pelimekaniikkoja, jotka oli tosi mielenkiintoisia ja simppeleitä. Mä en ole online ja en ole kokeillut enkä varmaan tuu testaamaan. Mua ei vähän grindaaminen ja online draama mua ei välttämättä kiinnosta. Siinä niin tää on tässä näin. Tääkin pääsi aloittamaan uutta elämää. Copyrightettu musiikki oli tietysti tässä niin kuin ikävintä, mutta niin. Kaikki muut. Ja sitten siis se toi koremekaniikka mua hämmäs loppuun asti. Ja hevonen ei tuntunut seuraavan käskyjen muuta tällaisia pikkujuttuja. Mutta erinomainen peli kyllä ja tosta olisi aika vaikeeta tehdä kolmososaa, siis sillä lailla, koska ihmisillä on niin, odotukset on kasvanut niin epärealistisiksi, niin mikä se kolmonen loppujen lopuksi sitten olisi, että mitä mekaniikkoja siinä olisi sillä lailla, että pitäisi olla isompi pelialue ja massiivisempi, hienompi juoni ja näin edespäin. Et loppujen lopuksi, jos turha räiskintä lasketaan pois, niin Tämä oli todella hyvä juoni tosiaan, hyvät mielenkiintoiset henkilöhahmot ja mielenkiintoinen asetelma. Ja niin kuin kaikki mitä ne teki, nehän oli historiallisia laulujakin, sovituksia, okei, pelin sovitettuja, mutta historiallisia lauluja, mitä ne leirissäkin laulu. Et siinä mielessä niin kuin, hyvin onnistunut prequel eka Red Dead Redemptioniin. Ja en usko, että tällaista peliä pystytään ihan lyömään uudelleen tai tekemään paremmaksi. Että niin kuin kaikki paikat oli todella hienoja ja todella pitkälle mietittyjä ja eri osavaltioita vähän niin kuin edustaa Jenkeissä. Ja siinä Pinkertonit etsivät.
miksi sillä, että niin Marstonin ykkösen alussa pakotetaan tekemään liittovaltiolle hommia, vai mikä se oli se premissi sille, mutta siinä niin kuin lähdetään tämän jengin jäseniä sitten metsästämään siinä ykkösessä aika pitkälti. Että niin siinä oli hyvin selkeä se juoni. Katsotaan vielä, jos tässä tulisi jotain muuta. Selkeästi oli kyllä peli suunniteltu tolle konsolille, että siinä mielessä vähän PC oli sillä, että täällä oli ihan hirveä määrä toimintanappeja. Mä unohdin aina vielä, että mikä se torjuntanappi on nyrkkeilyssä ja muuta tällaista näin. Ehkä se niinku toimintapelimäisyys just tulee siitä, että sen piti olla niinku konsolipelaajille. Että tämmöisen hiljaisempana roolipelinä taas toiminut myös tosi hyvin, koska ihmiset on ilmeisesti tosi paljon tykännyt tässä näin niinku niiden eläimien metsästämisestä ja siitä oli ihan hyvät palkkiot ja näin edespäin. Tili on siinä. Mielenkiintoista. Kyllä muutama noista sitten sai niin kuin näköjään aloitettua uuden elämän. Marston, joo. Mun mielestä tää oli ihan hyvä ratkaisu, että sitten ei ollut sama päähenkilö kuin ykkösessä. Että Arturi oli ja sitten Arturi kuoli ja vielä kaiken lisäksi niin kuin tuberkuloosi hyvin ajan hengen mukaisesti. Ja sitten niin kuin me myöhemmin kuullaan vaan siitä, että mitä ihmiset puhuu. Tää on kyllä, sanoisin, että tää on top 10 niitä pelejä, mitkä kannattaa pelata ennen kuin kuolee. Että niin. Ja toi visuaalisuus oli ihan uskomaton siis. Mä tykkäsin etenkin siitä, että nämä alueet oli suunniteltu tosiaan eri teemojen mukaan. Sämpti niissä tosiaan niin kuin New Orleans käytännössä. Ja hyvin pitkälti etelävaltioita se lemoinen alue. Tämä. Hän on päätynyt. Peston on päätynyt kauppiaksi, totta kai. Rikollisuransa jälkeen. On ihan hauska tää, että siis hyvät tyypit kuitenkin niinku sai itselleen elämän ja niin sanotusti pahat pahikset sitten niinku sai ainakin omalla tavallaan palkkansa. Tietysti tässä niinku kai kuoli aika monta mielenkiintoista kaveria niinku matkamalle varrella sitten. Sääli kyllä. Kirjoitus oli kyllä kautta rantain hyvää ja vaikka niinku vaikka tosiaan niinku ei ajan henki ei ollutkaan sellainen kuin no että hirveän hyväksyvä niin sillain niinku naisia oli päähenkilöissä tarpeeksi, näin edespäin. Muutama kaveri oli selkeästi homoseksuaali, ei selkeästi, mutta vihjailtiin sillä lailla, että se ei ollut selkeä, koska se ei tohon aikaan olisi sitä hyväksytty kuitenkaan, sellaisia piirteitä. Niin, vihjailtiin aika selkeästi. Selkeitä viitteitä, sanotaan niin päin. Et siinä mielessä sen, kun onnistunut koska ongelma on se, että kun tehdään jotain historiallista peliä, niin pelin kehittäjät aika helposti siirtää omia ja nykyään arvoja pelikontekstiin.
Ja historiassa peleissä on se just ongelma, että ne on sitten tuppaa olemaan niinku täyttä fantasiaa. Tietysti me ei tiedetä esimerkiksi Assassin's Creedissä, että miten joku roomalaiset on esimerkiksi oikeasti kävellyt tai egyptiläiset tai jotain muuta sellaista, että meidän tietohistoriasta on aika pieni, mutta näistä ajoista on kaikkea lehtileikkeitä ja noi jutut ja sananparret, mitä ne sanoi, niin hyvin monet niistä on peräisin voidaan jäljittää, että on antiikkia tai ihan oikeasti ton ajan papereista löytynyt tämmöisiä sanontoja, mitä ne käyttää. Eli tämä historian tarkkuus tässä näin oli vaikka tätä olisi silleen ehkä ajateltukaan, niin se historiallinen tarkkuus silti on siellä sillä, että tätä voisi ehkä jopa käyttää jossain määrin tämmöisenä historiallisena aineena jossain historian niin kuin kurssilla. Että pohtia jotain niin kuin tämmöisiä elementtejä pelissä, että miten ne on esitetty ja kuinka lähellä ne on todellisuutta. Koska ne yllättävän hyvin on lähellä kuitenkin todellisuutta. Että monessa pielessä mielessä. Ja se on ehkä niin kuin se, että on haluttu tehdä ehkä realistisempaa westerniä lähtökohtaisesti kuin tämmöistä fantasia-westerniä. Että mä en ole ykköstä edelleenkään pelannut, mä en tiedä kuka realistinen se on. No, ajankuva, se on huomattavasti myöhäisempää aikaa 1900-luvun alkupuolta, kun teollistuminen on jo vauhdissaan. Että siinä mielessä todella myöhäistä aikaa. Että alussa mä olin vähän ehkä ihmettelin sitä, että 1899 se on, että tosi myöhään villin lännen ajalta. Klassisimmat jutut on ehkä siinä 70-luvulla heti niin kuin siis sisällissodan jälkeen. Tää villin lännen jutut. Mutta niin. Mutta tässä on niin kuin, tää kertoo siitä, että lainsuojattomien aika on lopussa ja maailma muuttuu. Siis maailman muutos on niin kuin molemmissa niin kuin peleissä ilmeisesti se teema. Että aika on jotenkin mennyt ohi ja sitten niin jotkut ihmiset vaan pitää kiinni siitä, että heillä ei ole mitään muuta. Että tämä niin jatkuva niin kuin, sananpari siitä, että onko minulla muuta vaihtoehtoa. Tai minulla ei ole muuta vaihtoehtoa. Myöskin kertoo siitä toivottomuudesta, että niin kuin yhteiskunta muuttuu niin kuin sitä villistä ja vapaasta niin kuin kohti tämmöistä niin sanottua sivistystä. Ja se sivistys ei välttämättä kaikkien mielestä kannata niin kuin kivaa tai hyvä asia. Että niin tietysti niin kuin rosvojoukot, niin kyllähän ne niin kuin jossain vaiheessa niin kuin valtio jollain tavalla tallaa niiden päälle. Tai järjestynyt yhteiskunta kuitenkin, että semmoinen niin kuin laittomuus ei voi niin kuin laajamittainen laittomuus ei voi jatkua ikuisesti. Tietysti niin kuin voidaan johtaa siitä villistä lännestä, että se suhdeluku naisten ja miesten välillä on ollut niin suuri, että ylimääräisiä miehiä on ollut vaan niin kuin liikaa rajaseudulla. Pahimmillaan se on ollut tosi huono jossain niin kuin kultaryntäyksen aikaa. Ja kun on ollut niin kuin, siinä on Arturin Thirst for Righteousness. Okei, se heila on tässä näin. No, ihan kivasti sanottu kyllä. Että ihmiset puhuu ihan mukavia niin kuin lopussa Arturista. Ja niin kuin se ehkä niin kuin on tosi lohdullistakin. Että kaveri, jolla sä oot pelannut niin kuin, ja jolle sä oot tehnyt valintoja koko pelin ajan, niin sitten se muistetaan hyvällä. Ja tää on tosi kiva. Siis loppujen lopuksi noin puhui siltä, että Arturi oli ollut tosi vaikutusvaltainen, tosi koskettava henkilö siinä, että se oli ollut valmis auttamaan. Ja tämähän on totta, että niin kuin ne ihmiset, jotka on meitä eniten koskettanut, niin kyllä ne muistetaan. Muu yhteiskunta, sanotaan, että ihminen 3 kuukautta sitten niin ihmisen kuolleen olemassaolo unohtuu. Se on sellainen nyrkkisääntö. Mutta että tietysti ne, joiden elämää tämä kaveri on koskettanut, niin oli sitten ystävä, tuttava tai sukulainen, niin kyllä ne muistaa. Ehkä hautaan asti, että niin kuin kukaan niin kuin mahdollistanut heidän elämänsä.
niin se on hirveän positiivista. Tästä voi löytää myös tämmöisen tosi positiivisen sanoman, että niin kuin, että kannattaa auttaa ihmisiä, kannattaa olla se, joka mahdollistaa muiden elämän, ja vaikka näyttää tosi synkältä, niin kannattaa niin kuin taistella siitä, että muut voi elää, jatkaa elämäänsä rehellisesti. Ja nämä löysi toisensa, isä ja poika, vaikka toi ei välttämättä. Jack ei välttämättä ole kyllä ton poika. Pinkertonit löysi niinku. Jep. Tätä pistää niinku alun sitten siihen ykkösen tilanteelle. Kai sinne jossain, se rikoksetkin menee vanhaksi jossain vaiheessa, kuvittelisin. Tämä oli ihan loistavan laatu kyllä, siis toi, että NPC:t jopa muistaa, että mitä sä oot periaatteessa tehnyt ja aukoo päätä sen takia, niin se oli ihan jees. Ja niin kuin nuo yksityiskohdat, että jos jossain mainitaan joku juttu, niin se oli sitten niin kuin löytyy täältä näin pelimaailmasta, että joku oli ammuttu siellä yhdessä tavernassa, niin siellä oli reikiä seinässä ja kuivunutta verta. Ja vaikka ei siihen liittynyt mitään questia, niin pystyi itse tutkimaan aika paljon asioita. Että oikeastaan niin kuin samanlainen fiilis niin kuin löytämisestä, niin ei ole hirveän monesta pelistä edes mulle tullut. Et Enderaalista voi sanoa, että se oli sillä tavalla, että tosiaan siinä oli semmoinen fiilis, että pystyy löytämään paljon kaikkea, kun viittiin vähän katella ympärilleen. Että tässä oli kans sillä tavalla, niin aika paljon tässä sahattiin kyllä loppujen lopuksi sitten samoja alueita. Mutta se tuntui tosi isolta, ja se, että lähtee niinku ratsastamaan paikasta toiseen, niin mä vaan yksinkertaisesti leikkasin niitä videolta pois, koska niinku siihen menee tosi paljon aikaa. Ratsastamiseen, niin hyvä pohja myöskin, että ymmärrän, miksi tästä on online-versio tehty. Sitä vaan ei ole ilmeisesti viittitty kehittää, että ainakin pikkulinnut on sellaisia puhunut. Mutta että erinomainen peli kyllä. Ihmisyydestä ja siitä ajan loppumisesta ja myöskin siitä, että mitkä asiat on loppujen lopuksi tärkeitä. Tänne olisi voinut pelata myös täytynä psykopaattinen, mutta ilmeisesti toi viimeinen moraalinen valinta, se, että niin kuin lähteekö hakemaan rahaa vai pelastaako Marstonin, niin se oli se loppujen lopuksi se ainoa oikeasti merkityksellinen. Tai siis ilmeisesti noin niin kuin sun moraalimittari, niin se vaikuttaa ihmisten dialogiin ja kerrontaan ennen sitäkin. Mut se, että minkälainen loppu tulee, se riippuu tosta, että lähdetkö pelastamaan Marstonia vai ei. Ja onhan se niinku ymmärrettävää. Se on tosi tärkeä, tärkeä valinta. Et mitä väliä sillä on, jos sä oot auttanut hirveitä määrää ihmisiä, jos et sä pysty niinku sun lähimmäistä sitten niinku auttamaan juuri silloin tommosessa vakavassa tilanteessa, koska täytyy varmaan katsoa, että miten se olisi mennyt loppujen lopuksi, jos ei olisi lähtenyt pelastamaan Marstonia, että olisiko se selvinnyt hengissä. Kyllä se varmaan silti olisi, mutta se olisi vähän ehkä kitkerä ollut Arturia kohtaan sitten niin kuin tuossa lopussa. Ja niin kuin toi kiva, että toi juoni antoi sille Arturille mahdollisuuden myös ja pelaajalle mahdollisuuden tehdä niin kuin surua. Prosessia, että kun se sai sen taudin, niin siinä meni oikeasti todella pitkä aika, todella monta pelituntia ennen kuin se loppujen lopuksi kuoli siihen. Että se ei tullut niin kuin esimerkiksi niin yllättäen se lopulta se terminaalivaihe niin kuin kyberpunk 2077.
jossa se vähän tulee loppujen lopuksi. Loppu tulee aika yllättäen ja sitten vielä itse asiassa kannattaa tehdä ennen sitä niin sivutehtäviä. Sivutehtävät alta pois. Sivutehtäviä tässä oli tosi paljon. Aina ei oikeastaan osannut sanoa, että mikä oli päätehtävä ja sivutehtävä. Kyllä siinä loppujen lopuksi sitten erotti sen. Mutta loogisesti myöskin oli kivasti tehty toi alueelta toiselle siitä, että se on rosvojengiä. Ne joutuu vaihtamaan asuinpaikkaa jatkuvasti sen takia. Siinä on ääninäyttelijät tosiaan. Forsaken woman. Red Dead Redemption, eli jonkinlainen niinku synnin päästä. Skipataas nää. All right, John Marston. Since you bought this millstone around our necks, better try and keep this place going. I paid our debts with that money. I don't want to talk about that money. And no more that. It's over, Abigail. Ei taida olla lopussa. Kannattaa täytyy vielä ottaa kuva sitten. I'm sure. I'm sure. On this ranch you own, raising your boy. Yes, ma'am. Are you being sarcastic, John Marston? Me? Never. Good. Anyway, I thought you liked this place. No, John, I don't like it. I love it. It's home.